näin saimme pienen tauon. Mä ehdottaisin, että me ensin vielä taputetaan Hannalle. Tuo oli aivan loistava esitys. Jouduit lähtemään ilman, että ihmiset saivat osoittaa sulle kiitosta. Se oli tosi hyvä. Mun tehtävä on vähän toinen. Mä nostan meidän perspektiiviä ja avistuksen ylöspäin enemmän metatasolle ja sitten siihen perspektiiviin, mistä kokemusasiantuntijamme Hanna puhui. Eli siihen, miten otetaan niin kuin perheen näkökulma, miten pystyttäisiin luomaan yhteinen tilannekuva tai niin kuin nykyään se, tässä on ollut LAPE-hankkeen myötä STM ja OKM ja kuntien työryhmiä, jossa on etsitty, ensin oli yksi lapsi, yhteinen suunnitelma, ja nyt on työryhmä, johon mäkin kuulun, jossa on yksi lapsi, yksi tilannekuva. Mä oikeastaan vähän kuvaan sitä näkökulmaa, että miksi tässä niin kuin koitetaan luoda sellaista sanastoa, joka niin kuin siirtäisi fokuksen meidän ammattilaisten kunkin hyvin tärkeästä prosessista, mutta sellaisesta prosessista, jota me niin kuin itse kannamme, kuvaan, joka vähän paremmin tavoittaisi elämän todellisuutta, elämän kokonaisuutta. Jos niin kuin tavallaan oikeasti voisimme rentoutua ja katsoa lapsen elämää kokonaisena ja perheen elämää kokonaisena, niin me voitaisiin ymmärtää, että ne meidän erityiset, meille tärkeät ja jopa lain mukaan välttämättömät tehtävät ja meille ikään kuin koulutuksen perusteella ja keskeiset tavat hahmottaa todellisuutta, ne kalpenevat. Ne kalpenevat sen todellisuuden rinnalla, jota voidaan tavoittaa ehkä joskus ihan silläkin, että kysyy vanhemmalta, että miten sinä voit, niin kuin Hanna siinä alussa sanoi. Monialainen arvioinnin ja avun varmistaminen on LAPE-hankkeen, eli lapsiperhepalveluiden muutosohjelman yksi työprosessi. Siinä on ollut monialainen työryhmä eri puolilta Suomea, eri toimialoilta, eri tasoilta, toimintaa, perustasolta, erityistasolta, vaativimmalta tasolta, valtiolliselta tasolta. On yritetty löytää niin kuin työpohjaa sille, mitä nyt sitten tämä yksi lapsi, yksi tilannekuva -työryhmä aikoo hallintaa. Miksi tarvitaan monialaista arviointia? No, se on tullut tänään jo hyvin esiin, mutta että vaikka yhdellä tavalla perhe ja lapsi tietää parhaiten, missä he tarvitsevat apua, niin samanaikaisesti on totta, että meidän tehtävä kullakin toimialalla on koko ajan arvioida sitä, että pystymmekö me toteuttamaan omaa perustehtäväämme. Meille on sekä kuntatasolla, sivistystoimelle ja nykyään sosiaalitoimelle ja terveystoimelle että erityistasolla niin tehtävä koko ajan seurata, miten lapsen terveys kehittyy, miten hän pystyy elämään hyvinvoivaa elämää, miten hän pystyy oppimaan. Nämä kolme niin kuin eri aluetta on tavallaan se meidän palveluiden kokonaisuus. Sen täytyy tapahtua siten, että tunnistetaan voimavaroja ja vahvuuksia ja siihen, että havaitaan haavoittuvuuksia. Eli tämä jännite pitää aina pitää mielessä, koska haavoittuvuudet voivat olla sellaisia, joita kukaan yksittäinen, on se sitten äiti tai isä, opettaja tai terveydenhoitaja, sosiaalityöntekijä tai poliisi, ei huomaa. Eli me niin kuin voidaan saavuttaa kuva vahvuuksien ja haavoittuvuuksien todelliseen kirjoon siten, että asetutaan yhteen. Sen lisäksi, että me koitamme muodostaa kokonaisarviota, niin tietenkin on välttämätöntä käyttää hyväksi todettuja tutkimukseen perustuvia riskinarviointimenetelmiä siten, että voidaan joitakin erityisiä kysymyksiä poimia esiin, mikä on tämä esimerkki siitä, miten TYKSissä käytetään ihan parilla kysymyksellä. Voidaan löytää huomattavan paljon enemmän niitä, jotka ovat kohdenneet tai jotka käyttävät väkivaltaa. On hyvä esimerkki tällaisesta äärimmäisen
ikään kuin supistetusta riskinarviointimenetelmästä. On viitattu Marakiin, joka on hyvin tutkittu kansainvälinen riskinarviointimenetelmä lähisuhdeväkivallalle, jonka pohjalla sitten lähdettiin LASTA-hankkeen aikana kehittämään sellaista riskinarviointia, joka voisi tavoittaa hieman useammin kuin vain jonkun ihmisen, jonkun toimijan näkökulmasta niitä lapsia, jotka ovat aidosti kohdanneet vakavaa pahoinpitelyä tai seksuaalista hyväksikäyttöä. Toinen asia, minkä takia tarvitaan arviota, että meillä on oltava jotain, minkä varassa me teemme päätöksiä, koska ammattilaisen joudumme tekemään aina päätöksiä toimia vai ei toimia. Pitää muistaa, että kaikessa toiminnassa on, vaikka sillä voi olla hyvän aikaansaamisen mahdollisuuksia, niin sillä on myöskin mahdollisuuksia aiheuttaa pahaa. Ei ole mitään tehokasta toimintaa, joka olisi vapaa sivuvaikutuksista. Ja sillä tavalla meidän täytyy niin kuin myöskin tajuta, että joskus on parempi olla tekemättä mitään. On paljon tilanteita, joissa on se sitten opettajan tai terveydenhoitajan, lääkärin tai sosiaalityöntekijän ikään kuin arvio tilanteesta näyttää aika selvältä ilman, että siihen kutsutaan toisia mukaan. Ja tämä on ehkä sellainen ammattilaisuuden tuoma hybris, jos käytetään tällaista vierasperäistä sanaa, eli sellainen, että me oikeasti helposti uskomme itsestämme aivan liikaa. Nostamme itsemme jonkunlaiseen niin kuin hybris-sanassa niin kuin Jumalan asemaan, että me niin kuin lähdemme siitä, että meidän kuvamme nyt on tosi, tämä voi toteutua millä tahansa, mä itse tiedän lääkärinä, että lääkärillä helposti on sellainen kuva, että niin, että kyllähän, että kun on kuunnellut sitten erilaisia ihmisiä, niin sitten mä pystyn luomaan kokonaiskuvan. Mutta mä myös tiedän, että ainakin sinä aikana, kun itse on saanut koulutuksen ja edelleenkin, kun osallistun psykiatrian alan kouluttamiseen, niin se perheen osallisuus ja asiakkaan osallisuus kyllä jää usein tässä arviossa toteutumatta. Et tosiasiassa meidän pitäisi niin kuin aina tehdä monialaisesti hyväksyen se, että on ainakin joku reflektiopinta, on se sitten se asiakkaan oma kokemus ja toisen ammattilaisen mutta jotain pitäisi olla, joka haastaa sitä itselle muodostuvaa itsestään selvää kuvaa. Kaikkein vaikeinta asiakkaan kuva on silloin, kun kysymyksessä pieni lapsi tai lapsi ylipäänsä, vammainen lapsi, lapsi, jolla ei ole oikein yhteistä kieltä meidän kanssa. Ja tämä vaatii sitten erityistä osaamista, miten kuulla tässä tapauksessa asiakkaan omaa ääntä. Kuitenkin on paljon kysymyksiä, jotka ovat monimutkaisia ja sillä tavalla monimutkaisia, että tekemällä arvio vain oman asiantuntijuuden varassa tai oman asiantuntijuuden ja asiakkaan asiantuntijuuden varassa, niin jotain jää huomiotta, jolloin se hyvä tarkoitus, joka on omassa työssä, niin voikin jäädä toteutumaan. Meillä on paljon esimerkkejä näistä monia palveluita tarvitsevista perheistä, jossa se, että lisätään jonkunlainen kuntouttava toimenpide, toimintaterapia tai psykoterapia siihen, kun hässäkkää, joka perheellä on, niin se merkitsee kerta kaikkiaan sitä, että perheen kuormitus nousee ylitse sen, mitä kukaan pystyy kestämään, ja itse asiassa lapsen tilanne heikkenee. Ja näiden kysymysten kohdalla on niin kuin hyvä muistaa, että ainoa todella hedelmällinen ja siis perhettä auttava tilanne voi syntyä ainoastaan siten, että saadaan uusia näkökulmia. Ei ole itsestäänselvää, että aina tietää, mistä hakea tai että pystyy hakemaan, mutta nyt me esimerkiksi kuulimme Hannan esityksestä, mistä voi hakea apua väkivaltakysymyksissä, koska hyvin semmoinen niin kuin merkittävä ryhmä tällaista monimutkaista toimintakenttää on nimenomaan kysymykset väkivallasta, päihteistä, mielenterveydestä sekä vanhempien että lapsen ja sitten tietenkin toimeentulovaikeuksista, joka edelleenkin tuntuu usein olevan niin kuin sellainen, jota huonosti osataan ottaa mukaan, vaikka me tiedetään, että toimeentulovaikeudet lisäävät lapsen kaltoinkohtelun riskiä niin ihan yhtä lailla kuin vanhemman mielenterveysongelmat tai päihdeongelmat tai kokema väkivalta. Eli mä oikeastaan ajattelisin, että
että kun mennään taas vähän niin kuin ylemmälle tasolle, niin tosiasiassa, jos lapsella on vaikeuksia oppia, on vaikeuksia asettua vertaissuhteisiin, on vaikeuksia kehittyä jollakin alueella, niin silloin on aina tärkeää katsoa asiaa riittävän monesta näkökulmasta, jotta ei ala niin kuin pelkästään esimerkiksi lasten neurologian kautta jonkun oppimisen vaikeuksien selvittely tai muu. Monialaista arviointia aina niin kuin haastaa ja vaikeuttaakin se, että et meillä on eri ammattilaisilla eri kieli, on erilaisia tapoja puhua. Tässä oli juuri, oliko se nyt eilen vai toissapäivänä Hesarissa, iso juttu siitä, miten poliisi koulutuksessa oli niin kuin aika vitsikkäästi käytetty, tai niin kuin se vitsin tarkoituksessa käytetty 7 veljeksen stereotypioita niin kuin erilaisista maahanmuuttajista. Ja se oli niin kuin, se tuntuu ulkopuolisesta hyvin loukkaavalta, mutta kun luki niitä kouluttajien kommentteja, niin tuntui, että he näkivät taas sen, että se on sellainen tapa, jolla voidaan kun poliisit niin kuin keskenään keskustella ja saada heidät ymmärtämään. Meillä on hyvin erityyppisiä tapoja puhua asioista. Ja tämä, mitä Millan kanssa puhuttiin siitä, että on niin selvää, että kun on se oma vastuualue, jota ei voi antaa toiselle, niin voi tuntua, että se toisen tapa puhua niistä mun vastuualueen asioista ei ollenkaan tavoita mua. Mikä on runko tai mikä on välttämätöntä yhteiselle arvioinnille? Välttämätöntä on se, että meillä on mielessä ne eettiset periaatteet, joiden varassa me voimme tehdä enemmän hyvää kuin pahaa, koska jälleen kerran se, mitä me teemme tai jätämme tekemättä, yleensä vaikuttaa asioihin ja se voi vaikuttaa hyvään tai pahaan. Jos lähdetään siitä, että etiikan tarkoitus on varmistaa se, että mahdollisimman usein tapahtuu hyvää, niin sen pitää lähteä liikkeelle lapsen oikeuksista. Tästä Eeva Valjakka, jonka kunniaksi tätäkin päivää pidämme, oli erittäin vahva. Hän aina jaksoi muistaa sen, että et mikä tahansa toiminto täytyy niin kuin palauttaa siihen lapsen ydinoikeuteen elää väkivallatonta elämää, saada kasvaa ja kehittyä ympäristössä, joka tukee hänen hyvinvointiaan. Toinen eettisen lähestymistavan ydin on se, että sen pitää siirtää huomio lapsen kokemukseen ja lapsen kasvun kehitykseen, oppimiseen, hyvinvointiin. Ja sen pitää olla perhelähtöinen. Eli sen pitää, niin kuin Hanna alussa kommentissaan puhui, niin vanhemman hyvinvointi on niin suuri vaikuttaja lapsen hyvinvointiin, että se täytyy ottaa osaksi kokonaisuutta. Sisarusten väliset suhteet ovat erittäin keskeinen vaikuttaja lapsen hyvinvointiin, ne täytyy ottaa mukaan. Mutta lapsikeskeisyys muistuttaa sitä, että meidän täytyy enemmän kuin mitä kaikissa palveluissa on totuttu, niin oppia myös keskustelemaan lapsen kanssa tavalla, joka antaa lapselle äänen. Esimerkiksi väkivaltaa ja turvallisuutta käsitteleviä lapsuuden niin kuin osallisuusperiaatteita on alettu Pesäpuu ry:n malleilla salapoliiseista ja kiraveista kuulla, että mitä 3-5-vuotiaat sanoo siitä, mikä on turvallisuutta, mikä tuo turvattomuutta, tai mitä nämä 6-10-vuotiaat. Ja nämä muistuttaa siitä, että meidän täytyy, jotta me voimme kuulla lasta, niin luoda ne puitteet, ja se tuki, jota lapsi tarvitsee voidakseen ilmaista oman äänensä. Meidän täytyy tarjota kuulija tälle äänelle, jotta sillä äänellä voisi olla vaikutusta. Kokonaisvaltaisuus on kolmas eettinen periaate. Sen ymmärtäminen, että ei ole mahdollista erottaa lapsen elämästä jotakin ulottuvuutta, vaan jos me jätämme sen huomiotta, niin me väistämättä jätämme joitakin mahdollisuuksia käyttämättä. Ja tämä näkyy usein, siis jälleen palaan siihen niin kuin Hannan loistavaan aloitukseen, että miten tärkeää on nähdä ne vahvuudet, joilla lapsi sitten toimii, vaikka hänellä olisi haasteita ja millä perhe toimii, vaikka hänellä olisi vaikeuksia. Eli sen muistaminen, että lapsen elämässä kaikki vaikuttaa kaikkeen ja että me voidaan niin kuin löytämällä jostakin ulottuvuudesta vahvuuksia kompensoida jotakin, jossa on heikkouksia.
Neljäs periaate on se, että lapsi on ytimeltään ihmissuhteissa elävä, kasvava, hyvinvoiva ja oppiva. Kaikki nämä alueet, joissa lapsi on oikeutettu tuettuun terveyden, hyvinvointiin, oppimiseen, niin se tapahtuu ihmissuhteissa. Ja sitten, jotta me voimme asettua ihmissuhteeseen, meidän täytyy asettua siihen kunnioittavaan dialogiin, josta aloitti oman kommenttinsa. Eli me pystymme, kun me keskitymme harjoittelemaan sitä ja oppimaan, niin puhua kunnioittavammin, kuunnella paremmin, antaa sitä kautta toiselle ääni. Viimeinen oleellinen eettinen periaate on se, että meidän täytyy ottaa vastaan palautetta omasta työstä, sekä seurantapalautetta että asiakkaan palautetta. Eli meidän pitää arvioida, muistaen, että se mitä me tehdään, voi tehdä hyvää ja voi tehdä pahaa. Hyvä tarkoittava prosessi lapsen kaltoinkohtelun selvittämisessä voi johtaa lapsen kannalta katastrofaalisiin seurauksiin, perheen hajoamiseen tai perheen sisäisten vuorovaikutussuhteiden murskaantumiseen. Lapselle molemmat vanhemmat, vaikka toinen kaltoinkohtelisi tai molemmat kaltoinkohtelisivat, ovat sillä tavalla tärkeitä, että se tapa, se mitä selvittely voi aiheuttaa, saattaa itse asiassa lapselle olla niin rankka, että hän usein voi esittää, että toivoo, että ei olisi koskaan kertonutkaan. Tämä ei koske ainoastaan tosiaan maahanmuuttajia, jotka saattavat pyörtää kertomuksensa, vaan myöskin ihan meihin kantasuomalaisiin, jotka saattaisivat monesti haluta, että ei koskaan olisi kertonut, koska se on johtanut perheen kannalta niin suuriin haittavaikutuksiin. Lapsen oikeudet, mitä ne on? Lapsella on oikeus hoivaan ja huolenpitoon, siis nyt mennään ihan lapsen oikeuksien sopimukseen ja Suomen perustuslakiin ja lakiin lapsen tapaamisoikeuksista, huolosta ja tapaamisoikeudesta. Hänellä on oikeus hoivaan ja huolenpitoon. Ja tämä tuo esiin ne kannustavan kasvatuksen nelikentän perusasiat. Siellä kerrotaan, mitä se tarkoittaa, että toteuttaa hoivaa ja huolenpitoa. Hänellä on oikeus aktiiviseen toimijuuteen, eli siihen, että hän pystyy liikkumaan, leikkimään, harrastamaan. Hänellä on oikeus tulla kuulluksi ja tulla kunnioitetuksi, eli vaikuttaa siihen, miten häntä kohdataan, miten häntä kohdellaan palveluissa. Hyvin tärkeä oikeus on oikeus yhdenvertaisuuteen, joka muistuttaa siitä, että lapset, joilla on erityistarpeita, vammaisuuden tai kielellisten vaikeuksien tai kehityksellisten vaikeuksien tai maahanmuuttajuuden tai traumatisaation takia, ovat oikeutettuja siihen tukeen, jota he tarvitsevat oman hyvinvoinnin, terveyden oppimisen tueksi. Hänellä on oikeus elää turvassa ja hänellä on oikeus kasvaa terveyteen. Hänellä on oikeus oppia ja onnistua. Nämä on kaiken meidän arvioinnin lähtökohtia. Ja sen takia tässä monialaisen arvioinnin työryhmässä on päädytty esittämään, että Suomessa alettaisiin ikään kuin etsiä sellaista kieltä, joka olisi kaikkien ammattilaisten jaettavissa siksi, että se on perheen ja aikuisten ja lasten yhteinen ja tavallinen kieli. On erilaisia monialaisen arvioinnin sapluunoita, joita Suomessa on THL-julkaisuissa avattu, ja myöskin, jota Common Approach-malli Australiassa selvitti oman toimintansa perustaksi. Eli siellä käytiin läpi kaikki helposti kirjallisuudesta löytyvät mallit monialaiseen arviointiin, niin yhtä lailla angloamerikkalaisesta maailmasta kuin esimerkiksi Ruotsista. Ja sitten kehitettiin siitä sellainen näkökulma, joka tapahtui yhdessä opetusalan, sosiaalialan ja lastensuojelun, perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon kanssa. Oleellista tässä oli se, että siinä oli opetusala mukana, koska useissa niissä monialaisissa arviointikehyksissä, joita esimerkiksi Englannissa ja Ruotsissa käytetään, jotka ovat ennen kaikkea sosiaalitoimen ja lastensuojelun käytössä, niin ne koetaan opetusalassa vieraiksi, koska siellä keskitytään niin vahvasti
lapsen elämää uhkaaviin ja rasittaviin ja kuormittaviin tekijöihin ja otetaan vähemmän huomiota kuin mikä opetusohjelman mielestä olisi tärkeää niihin voimavaroihin, joiden varassa lapsi kasvaa. Tämä on noin 10 vuotta vanha malli, jota on sitten niin kuin on seurattu sitä koulumaailmassa, on seurattu perusterveydenhuollossa, jotka ovat ne tärkeimmät käyttäjät. Ja oleellista on se, että tämä niin kuin varmasti moni muukin niin kuin sellainen monialainen ikään kuin itselle sopiva malli, niin lisää rohkeutta puhua asioista, jotka eivät ole välttämättä juuri oman erityisen osaamisen aluetta. Ja tämä en mä osaa, kyllä osaat niin kuin näkökulma, niin on hyvä muistaa, että tässä mallissa kysytään, pidetään auki niitä eri teemoja, jotka lapselle ovat tärkeä. Ja tämä CA-malli on muuttunut sen 10 vuoden aikana, ja tämä ajatus meillä Suomessa on se, että me myöskin muutettaisiin se sellaiseksi, joka ottaa Suomen erityisen tilanteen huomioon. Ne keskeiset periaatteet CA-mallissa, jälleen kerran tuttuja sieltä eettisestä arvioinnista, on lapsikeskeisyys, kokonaisvaltaisuus, voimavarakeskeisyys ja yhteistoiminnallisuus. Tässä on niin kuin nämä kaksi oli samoja kuin mitä THL:n monialaisen arvioinnin työpajassa oli ollut lapsikeskeisyys ja kokonaisvaltaisuus, mutta voimavarakeskeisyys ja yhteistoiminnallisuus korostuvat tässä mallissa, ja se on juuri se, minkä takia tuntuu, että tämä toimii paremmin kuin monet muut opetusalalla ja peruspalveluissa. Koska CA-mallin painopiste on vahvuuksien ja tarpeiden tunnistamisessa, ei vain siis tarpeiden ja sitä kautta niin kuin riskinarvioinnin. Se ei ole riskinarviointityökalu, se ei ollenkaan sovi kenenkään yksittäisen palvelun tuottajan esimerkiksi omaksi työkaluksi tehdä omaa työtä. Mutta se näkökulma onkin, että se toimii nimenomaan sellaisena, jossa me voidaan jakaa todellisuutta kaikki yhdessä. Se korostaa sitä, että miten lapsi ja perhe itse arvioivat tilannettaan. Siinä jäsennetään, niin kuin monessa muussakin mallissa, jäsennetään hyvinvointia niin kuin eri osa-alueisiin. Ja koska Australiassakin ne osa-alueet ovat eläneet tämän 10 vuoden aikana, ne voi elää myöskin Suomessa. Ei kukaan ole sanonut, että ovat juuri nämä. Mutta se, mikä tässä mallissa poikkeaa edukseen kaikista muista, johon sekä siellä tehdyssä taustakartoituksessa että THL:n taustakartoituksessa on löydetty, on, että se niin kuin systemaattisesti kaikki ne ulottuvuudet taas, niin kuin, käy läpi kolmella tasolla. Lapsen tasolla, perheen tasolla ja yhteisön tasolla. Että se muistuttaa siitä, että lapsi elää perheessä, mutta lapsi elää myöskin yhteisössä. Ja yhteisön ikään kuin tasolta perheeseen välittyy suuria vaikutuksia, jotka välittyy lapseen. Ne ulottuvuudet, joita tässä mallissa, mitä nyt ollaan Suomeen niin kuin harkitsemassa, niin ne on fyysinen terveys, mielenterveys, suhteet ihmisiin ja yhteisöön, perustarpeet, oppiminen ja turvallisuus. Se ideana on tässä, että se tarjoaisi työkalun keskusteluun perheiden kanssa. Se ei ole niin kuin sellainen riskinarviointimenetelmä, joka palvelee jotakin erityisosaamisaluetta, vaan se on nimenomaan tapa keskustella visuaalisesti tuettuna lasten erilaisista tarpeista. Ja ihan niin kuin tuossa Hanna mainitsi sitä nelikentästä, joka auttaa vanhempia huomaamaan henkisen kaltoinkohtelun muodot, niin tämän ympyrän on todettu auttavan vanhempia huomaamaan, mitkä kaikki asiat ovat lapsen elämässä tärkeitä. Se on myöskin työntekijöiden väline niin kuin yhteisen tiedon tuottamiseen ja jakamiseen. Ja tämähän mä palaan hetken päästä, kun mä puhun tästä yksi lapsi, yksi tilannekuva -työryhmästä. Koska tämä on niin kuin ideana kartoittaa nopeasti lapsen kokonaisuus oppimisen, hyvinvoinnin ja terveyden kannalta, ja käyttää sellaista kieltä, joka on kaikkien ymmärrettävissä, lähtien liikkeelle siitä, että sen täytyy olla vanhempien ja lapsen tai nuoren ymmärrettävissä. Tämä ei lainkaan ota niin kuin rajoita sitä, minkälaisia riskinarviointimenetelmiä tai selvittelyprotokollia käytetään sosiaalitoimessa tai terveydenhuollossa, perusta- tai erikoissairaanhoidossa, poliisissa tai kouluissa. Et ne jäävät olemaan, mutta tämä tarjoaa sapluunan sille, minkä varaan
nämä erityiset arvioinnit tehdään. Se visuaalinen ilme on me ei tarvitse nähdä niitä kaikkia tekstiä siellä, mutta tämä visuaalinen ilme palvelee siinä, että sitä voi periaatteessa, niin kuin sitä parhaimmillaan Australiassa käytetäänkin, että se sama ympyrä on postereina esillä yhtä lailla kirjastossa kuin koulun aulassa tai kouluterveydenhuollossa, kuin neuvolaa vastaavassa perusterveydenhuollossa, kuin jossakin järjestöjen ylläpitämässä perhekahvilassa tai muualla. Eli että meillä yhteisössä aina ajatellaan lapsen todellisuutta kokonaisena. Ja mä palaan, just koska noita ei pysty näkemään, mä haluaisin vaan näyttää tämän niin kuin visuaalisen ilmeen, niin tällä hetkellä käytössä, tai siis Australiassa käytössä olevat osa-alueet kartoittaa fyysistä terveyttä lapsen omana kokemuksena. Siis ei tämmöisenä niin kuin diagnoosipohjaisena, vaan kokemuksena siitä, että pystyykö hän elämään tervettä ja aktiivista elämää. Se kartoittaa perheenjäsenten terveyden, jolla on paljon merkittävää vaikutusta lapseen. Se katsoo ruokavalioita, terveellisiä elämäntapoja, yhteisöä, että onko semmoisia terveydenhuoltopalveluita, jotka ovat niin kuin tälle perheelle riittävät. Vammaisten lasten vanhempien kokemus usein on, että ei ole. Käydään läpi yhtä lailla kuin fyysinen terveys, niin mielenterveys, eli lapsen oma kokemus omasta, että onko hän onnellinen, voiko hän hyvin. Nyt on tuoretta tutkimustietoa Suomesta, jossa näyttää siltä, että esimerkiksi lapsen oma kuvaus omasta on siitä, että ei voi hyvin, että mä olen onneton, onkin erittäin tärkeä ennustetekijä sille, että hänellä on myöhemmin diagnosoitavia psykiatrisia vaikeuksia, parempi kuin vanhemman arvio siitä, että mikä on lapsen mieliala tai mielentila jossakin tilanteessa. Yhtä lailla perheenjäsenten mielenterveys, vanhempi-lapsisuhde, jossa tuohon jo viitattiinkin edellisessä puheenvuorossa, ja perheen antama ja perheen saama tuki, yhteisöt, se nostaa heti yhteisöön, että onko sitä verkostoa, jota tarvitaan mielenterveyden ylläpitämiseen. Onko lapsella suhteita muihin luotettaviin aikuisiin kuin vanhempiin? Erittäin tärkeä asia. Kukaan ei voi hyvin, jos ainoat luotettavat aikuiset ovat omat vanhemmat. Sitten käydään läpi perustarpeet. Tämä on just sellainen alue, mitä mä tiedän niin kuin terveydenhuollosta, että usein jää huomiota, jota sosiaalitoimessa varmasti paljon paremmin osataan huomata, että onko siellä ne perustarpeet, joita lapsi tarvitsee, voidakseen kokoa olonsa hyväksi. Kilpailullisuus esimerkiksi kännyköiden ympäriltä on yksi syy, miksi minusta kännykät eivät kuulu kouluun, se vaan lisää eriarvoisuuden kokemusta. Onko perheellä asuinpaikka, onko yhteisössä turvallinen tai vakaa ympäristö ja tarpeeksi liikenneväline. Me joudun vähän kelaamaan nopeammin, mutta teillähän nämä jää. Nauttiiko lapsi oppimisesta ja kehittyykö hän niin kuin omien niin kuin sisäisten mahdollisuuksien mukaan hyvin, koska kehitys on oikeastaan hyvin pitkälle oppimisen ikään kuin kautta tapahtuva. Onko perheessä kulttuuri, jossa tuetaan lapsen oppimista, esimerkiksi lukemisen kautta, luetaanko lapselle, käytetäänkö kirjastopalveluita, tuetaanko siellä lapsen olemista varhaiskasvatuksessa ja koulussa. Onko yhteisössä niitä liikunta- ja ulkoilumahdollisuuksia ja kirjastopalveluita ja harrastuksia, joita lapsi tarvitsee oppimisekseen. Turvallisuus tuo meidän kaltoinkohtelukysymykseen vahvasti. Onko lapsella kokemus turvallisuudesta ja käyttäytyykö hän tavalla, joka pitää huolta hänen omasta turvallisuudestaan. Tämä on nuorten kohdalla suuri keskeinen kysymys. Onko koti sellainen, jossa ei käytetä lähisuhdeväkivaltaa? Onko siellä kannustavaa kasvatusta vai kaltoinkohtelevaa kasvatusta? Ja onko koulu turvallinen? Tämä on tärkeä asia sen takia, että esimerkiksi kiusaaminen on henkisen väkivallan ehkä yleisimpiä muotoja koulussa. Onko lapsella yhteenkuuluvuuden tunnetta yhteisöön on taas erittäin tärkeä osa-alue nyt varsinkin maahanmuuttajuuden lisääntyessä, mitä me todellakin tarvitsemme Suomessa. Me tarvitaan hyvinvoivia perheitä lisää ja sen takia meidän täytyy keskittyä varmistamaan, että näillä ihmisillä on kokemus kuulumisesta yhteisöön siten, että he saavat ylläpitää omaa kulttuurista identiteettiään. Nyt
Vähimmäisvaatimukset hyvälle monialaiselle kartoitukselle myös kaltoinkohtelutilanteessa on se, että siinä on kartoitettu vahvuudet. Ja ne on tehty yhdessä vanhempien kanssa. Oikeastaan mä kelaan tämän yli, koska tämä on sama, mistä jo puhuttiinkin. Tässä taitaa puuttua nyt joku dia. Tai ei, kun tämä ei vaan suostu menemään eteenpäin. Kyllä täällä on näitä. Okei. Nyt se meni taakse liikaakin eteenpäin. Näin. Me tiedetään, että monialaista ja monitoimijaista arviointia tehdään paljon väkivallan kysymyksissä, terveydenhuollon, sosiaalitoimien ja rikostutkinnan kanssa, monessa muussa paikassa. Mutta mä palaan takaisin tähän ydintarpeeseen, joka on luoda kieli, joka on jaettavissa. CA-malli on paras, mitä me ollaan tähän mennessä pystytty löytämään, ja se herättää heti tietysti kysymyksiä monen muun toimijan kohdalla. Lapset puheeksi, ihmiset, niin kuin sanoitte, että lapset puheeksihan tekee jotain saman, mutta lapset puheeksi on siis työmalli, jolla voidaan puhua näistä asioista, mutta se ei sinänsä tarjoa sitä viitekehystä, jossa käydään läpi nekin, jota vanhemmat eivät ota puheeksi tai jota opettaja ei ota puheeksi, että varmistetaan, että tulee havainto myöskin niihin muihin osa-alueisiin. Toinen on se, että meillä näyttäisi olevan Suomessa mahdollista viedä tämä paremmallekin, mitä pidemmälle kuin missä Australiassa on viety käyttämällä esimerkiksi Infoglobin Multiview-työkalua, joka on täällä Lupautta-hankkeessa pilotoitu. Hämeenlinnassa kokeillaan kompassia, mutta että näyttää siltä, että se Multiview antaa niin kuin laajemman ja paremman tavan hyödyntää tätä. Samoin täällä Turun yliopistossa on kehitetty alun perin painokashankkeessa sellaista pelillistä lähestymistapaa, jossa voidaan lapsen ja perheen kanssa keskustella. Ja siitä on nyt sitten viety eteenpäin Power Kids digitaalisen pelimallin pohjalle. Ja tarkoitus on siitä luoda sellainen tapa puhua pienempien lasten kanssa. Eli tämä yksi lapsi, yksi tilannekuva -työryhmä on ottanut aika ison haasteen pienessä ajassa, joka on niin kuin etsiä se tietokanta, johon tällainen niin kuin perheen näkökulma, kokonaisnäkökulma hyvinvoinnista asettuisi. Kuka sitä rekisteriä pitää, on vielä auki, miten se asettuu. Mutta ideana on se, että olisi tällainen perustava yhteinen näkökulma, yhteinen tilannekuva, jonka perhe sitten, jonka kautta voidaan kutsua niihin verkostoihin ihmisiä, ettei perheen tarvitse, vanhempien tarvitse tai lapsen tarvitse aina käydä läpi samoja asioita uudestaan, vaan tämä peruskuva kokonaisuutena olisi niiden käytettävissä, joille lapsi tai perhe antaa oikeuden. Siis että tämä ei olisikaan terveydenhuollon tai sosiaalitoimen tai koulun tietokanta, vaan tämä olisi joku sellainen, jonka oikeudet kantaa itse asiakas. Ja tämä on nyt se, mihin mahdollisesti hyödynnettäisiin CA-mallia. Oleellista on puhua lapsen ja nuoren kanssa hänelle. No niin, mä mennään. Kiitos. Aika meni. Hyvä, kiitoksia. Nyt voitaisiin ottaa Jukalle kysymyksiä. Onko yleisöstä herännyt? Mä pelkään, että mä oon käyttänyt aikani, mutta kun te annatte vain puoli tuntia, niin se on kyllä tosi vaikea. Joo. Onko mielessä jollakin jotain, jota haluaisi tässä vaiheessa kysyä? Sieltä. Joo, Laura Närvi Turun ammattikorkeakoulusta. Ja viittaisin oikeastaan tässä tämän kokemusasiantuntijan puheenvuoroon ja sitten mitä tässä vähän ehdittiin kuiskia. Kuitenkin se, kun me tehdään tätä moniammatillista arviointia, niin sitten, että kuka ottaa sen kopin sen jälkeen, että lähtee viemään sitä. Tämä on tavallaan semmoinen työjärjestys, että se pitää, siihen on erilaisia malleja, muun muassa lapset puheeksi toiminnassa, niin sovitaan, kuka tekee mitäkin, sen hirveän hyvä työtapa tähän. Mutta, ja oma työntekijyys on sellainen, jota kehitetään esimerkiksi tuolla Pohjois-Savossa intensiivisesti, että miten se pystyttäisiin luomaan. Tämä ei kuvaa sitä, tämä kuvaa tavallaan sitä, että miten me jaamme ymmärrystä niin, että kaikki tietävät sen niin kuin kokonaisuudesta riittävän
määrän sen, mitä perhe haluaa itse jakaa. Joo. Ja olisiko vielä yleisössä kysymyksiä mielessä? Jos ei, niin hyvä kiittää Jukkaa tässä vaiheessa. Kiitos.